Suplautailu eli seisaltaan melonta on uusin ja nopeimmin kasvava melonnan muoto maailmaa. Suomessa aika pientä, mutta tosi hauskaa touhua. Laudat eivät ole erityisen painavia, mutta vähän hankalia kantaa, joten kärry on hyvä apuväline. Perusmelontatekniikat on ihan samoja kuin kajakki- ja kanoottimelonnassakin. Tosin osa tekniikoista on suppilaudalla helpompi toteuttaa kuin perinteisellä avokanootilla tai kajakilla. Tarvitset C-vetoa, tarvitset J-vetoa, ihan näitä perusjuttuja, joita joudut myös kanootilla ja kajakilla opettelemaan. Osa tekniikoista, kuten niin sanotut offside-vedot, ovat suppilaudalla itse asiassa helpompia. Ja perustekniikat myös virtaavaan veteen, nekin on ihan samoja kuin kaikessa muussakin melonnassa. Suppailu on hauskaa, halpaa, ekologista, kuten kaikki melonta, ja todella monipuolista liikettä. Supmelan pituus on noin 10-15 senttiä yli melojan pituuden, ja melonta-asennossa kannattaa pyrkiä rentouteen liikkuva lantio, aivan kuten kajakissakin. Useimmat meloo mieluiten melanpuoleinen jalka edempänä, mutta osa, kuten allekirjoittanut, viihtyy paremmin jalat vierekkäin. Eikä kiellettyä ole meloa toisen puolen jalka edessäkään, jos se luontevalta tuntuu. Kannattaa kokeilla eri asentoja. Vanha hyvä harjoitus, joka toimii mainiosti myös perinteisemmillä kajakeilla ja kanooteilla, on silmät kiinni melominen. Jos melontatekniikkasi on kunnossa, pääset määrittelemääsi kohteeseen myös silmät kiinni. Tätä kannattaa ehdottomasti kokeilla. Alkujännityksen mentyä kannattaa kokeilla myös vähän reippaampaa melontaa. Polvet enemmän koukkuun, koko kroppa mukaan ja vauhti kasvaa. No, ei näillä nyt ihan hurjaa vauhtia saavuta, mutta aika kivoja. Hetken päästä on hyvä kokeilla myös laudan keikuttelua. Liikkuva lantio, keikutat lautaa jaloillasi, pidät painon laudan päällä. Huomaat, että lauta ei ihan helpolla kaadu. Laudan päällä liikkumisessa voi alkuvaiheessa käyttää käsiä apuna. Mutta hetken päästä pystyt astelemaan laudalla eteen ja taaksepäin, kunhan teet sen melan vedon aikana.